Tervetuloa tänne Uusi Elämä -seurakuntaan. Kiva nähdä teitä täällä. Ja minulla on etuoikeus toivottaa tervetulleeksi ystävämme tuolta toiselta puolelta maapalloa, Mari Licciardo. Toivotetaan hänet oikein tervetulleeksi. Aplodeja. Yes, Marie, I have had the privilege to know you for several years, but it's been a few years now I haven't seen you. And you are warmly welcome to New Life Center. Yeah. I remember I've been in many meetings with you. Amen. In both Finland and Sweden. And once we were on the Viking Line, the boat from. You've traveled that boat many times also. Yes. And we went to the bottom floor for the cabin, and there was great noise. There was people partying there. But you said, no, we take authority over this. They won't make any noises. They will be totally silent. And we took authority over that spirit that made noises. And there was not a sound the whole night. Eli oltiin hänen kanssa tulossa Ruotsista tänne Suomen laivalla. Ja siellä oli öykkämöykkä. Me oltiin siellä pohjakerroksessa, siellä merenpinnan alapuolella. Siellä on hyttejä ja ihmiset usein menee näille laivoille bilettää ja ne pitää aikamoista meteliä. Mutta Mari sanoi silloin, että me otetaan auktoriteetti tosta, että ei ne tule pitämään yhtään meteliä. Ja siellä oli aivan hiiren hiljasta sen jälkeen siellä laivalla. Että meillä on suuri etuoikeus pitää tätä mahtavaa Jumalan palvelijaa ja profeettaa täällä. Ja moni teistä tietääkin, että hänellä on hyvin tarkka profetian lahja. Ja hän tulee palvelemaan jokaista, joka haluaa vastaanottaa sanan Herralta, joten odota suuria Herralta tänä päivänä. Ja haluaisin nyt kutsua ylistysryhmän tänne eteen. Pitäkää huolen siitä, että teidän nesteytys on kunnossa, koska täällä on aika lämmintä. Niin tuolla on vettä tarjolla ja jotain pientä purtavaakin sieltä voi ottaa, jos tulee nälkä. Mutta nesteestä ennen kaikkea kannattaa pitää huolta, että nesteytys on kunnossa. Rukoillaan yhdessä tässä. Kiitos kaikkivaltias Isä, että saamme olla täällä yhdessä koolla. Halleluja. Se on aina ihmeellinen juttu, kun seurakunta on yhdessä koolla. Yksimielisesti sinun kasvojesi edessä. Koska silloin sinä olet siellä paikalla. Ja sinun henkesi on täällä. Ja sinä puhut meille. Ja sinä lähestyt meitä. Kiitos Pyhä Henki, että sinä johdat tätä tilaisuutta. Ja me saamme astua sinun kasvojesi eteen ja sinun läsnäoloosi tänään iloita ja riemuita. Aamen. Nousta vaikka alussa ylös.
on joki, jossa virtaa hyvyytes on lähde jo. Hukku kyyneleet niin syvä meri, syvempi pelkoa nää vedet tulvii, tulvii. On virrat jo. Mastan no se.
vapaudesta. Yeah.
Kiitos ylistäytymättä. Istu tuohon. On ihana ylistää Herraa. On ihana olla hänen suloisessa läsnäolossaan. Hänellä on jotain hyvää meitä varten varattuna. Jokaista varten. Hän ei mene sinun ohitsesi tänä iltana. Vaan hän haluaa kohdata juuri sinua. Juuri sinua, joka olet tullut tänne. Niin Jumala haluaa kohdata. Ja kun Pyhä Henki kohtaa sua. Se on semmoinen juttu, joka ei mene huomaamatta. Ja me olemme aina muuttuneita sen jälkeen, kun Jumala kohtaa. Eikä täällä ole joku muukin kuin minä, joka kokee, että mä tarvitsen muutosta. Niin kauan kuin me ollaan muovattavissa, niin me ollaan Herralle käyttökelpoisia. Ja Jumala haluaa viedä meitä kansana eteenpäin. Otetaan kohta uhri, mutta mä kerron vähän meistä, kun varmaan täällä on moni, jotka ei tiedä tästä seurakunnasta mitään, niin mä ihan lyhyesti, me annetaan hyvin nopeasti Marille tämä sana ja hän jatkaa tästä eteenpäin. Mutta me ollaan pian 2 vuotta oltu tässä. Me ollaan hyvin nuori seurakunta, ja, mutta Herra on tuonut tänne ihania ihmisiä. Ja niin kuin huomaatte, niin ihania laulajia, jotka on tullut tänne palvelemaan, että musiikki on meille hyvin tärkeä ja ylistys ja ihmisten johtaminen palvonta. Mä oon itse Vesa Kemi, tämän seurakunnan pastori, mutta mä oon myös muusikko, musiikkipedagogi, piano on mun pääaine ja toimin myös eri tässä yhteyksessä muusikkona, mutta Herra kutsui mut siltä tieltä pastoriksi. Ja se on aina parasta olla siellä, missä Jumala haluaa sinun olevas. Ja meillä on näky myös evankelioita. Meiltä lähtee yleensä joka viikko tiimi evankelioimaan Tampereelta. Meillä on tavoite, että jokainen pirkanmaalainen, jokainen tamperelainen, mutta se on näköjään nyt jokainen pirkanmaalainen. Kuulee evankeliumi. Amen. Ja me halutaan järjestää tämmöisiä kokouksia myös. Kaikki ei välttämättä aina uskalla järjestää tämmöisiä tilaisuuksia. Se vaatii resursseja. Se vaatii meiltä semmoisen voimanponnistuksen pienenä seurakuntana, että me saadaan tämä tehtyä. Mutta me tarvitaan siihen myös varoja, että me pystytään tuomaan tänne näitä Jumalan palvelijoita, joihin meillä on luottamus. Me ei tuoda ketä tahansa tänne. Me tuodaan semmoisia ihmisiä, joihin meillä on täys luottamus. Tai meillä on turvallista ottaa tänne. Ja Mari on semmoinen palvelija, joka mä voin hyvin varmana tuoda tänne. Mä tiedän. Mä oon seurannut häntä vuosikausia. Ei kukaan voisi tehdä tällaista palveluvirkaa, että sä profetoit joka ikiselle kokouksessa. Ja sitten sä teet sitä vuoden toisensa jälkeen. Jos sulla ei olisi sitä lahjaa, niin eiköhän se olisi käynyt ilmi aikoja sitten. Kyllä, vaan me tiedämme, me tunnistamme tämän voitelun ja tämän lahjan. Ja me halutaan myös siunata Marita, että hän lähtee täältä siunattuna myös taloudellisesti. Niin me otetaan nyt uhrilahja tämän tilaisuuden kuluihin. Te voitte antaa tuohon käteislahjana tuohon kolehtikippoon tai sitten tuohon tilinumeron kautta. Joko nyt tai sitten, jos ette pysty nyt maksamaan, niin voitte ottaa ylös vaikka kameralla sen ja ottaa kuvan siitä ja antaa siihen. Mutta hyvin kätevästi se sujuu tuollaisella puhelimella, pankkisovelluksella. Ja samalla kun me otamme tämän uhrilahjan, niin Hanna Ruohonen tulee laulamaan meille laulun, joka kertoo valtaistuinsalista. Ja mä uskon, että me saadaan tänään myös semmoinen valta
istuen sali kokemus. Aamen, tervetuloa. Jälleen kerran tuossa lukee, että viesti, se on viite. 1025. Tämä menee tämän seurakunnan tilille. Ja mä unohdin mainita, että Uusi Elämä julkaisee tällaista lehteä. Sitä saatte vapaasti ottaa tuolta. Uusi Elämä-lehti on myös tehnyt pitkään työtä. Tämä on yli 40 vuotta ilmestynyt. Että Uusi Elämä ei ole mikään semmoinen ihan uusi toimija täällä Suomessa. Niin ottakaa siitä vapaasti. Me ollaan ehkä Suomen ainoa tämmöinen yhteiskristillinen printtimedia, mikä on enää jäljellä. Koska Näkyli-lehti siirtyy pelkästään digitaaliseksi lehdeksi. Voi olla, että Uusi Elämä on ainoa yhteiskristillinen printtimedia koko Suomen maassa.
Tosiaankin tässä ennen kuin Mari aloittaa, niin pitäkää tosiaankin huolta, että saatte vettä. Tuolla on vettä pöydällä. Thank you, Jesus. Kiitos Jeesus. We praise you, Lord. Me ylistämme sinua, Herra. Thank you for your presence right now, Lord. Kiitos sinun läsnäolosta juuri nyt. Open the eyes of our hearts, Lord. Avaa meidän sydämemme silmät. We thank you for what you're going to do. Me kiitämme siitä, mitä tulet tekemään. We love you, Lord. Me rakastamme sinua, Herra. We lift our voice. Me nostamme äänemme. To worship you. Palvomaan sinua. O my soul, rejoice. Oi sieluni, riemuitse. Take joy, my King, in what you hear. Siinä, mitä kuulen. Let us be a sound in your ear to take hold of something today. Ääni sinun korvassa, että otamme kiinni jostain tänään. As you open the eyes of our hearts, Lord. Kun sinä avaat sydämemme silmät. Thank you for your presence, your love, your joy, your peace, your prosperity, your power. Kiitos läsnäolosta, ilosta, sinun rauhasta, sinun vauraudesta, sinun voimastasi. In all our ways, we acknowledge you, kaikilla your direction and your path. Tiedostamme sinut, sinun johdatuksesi, sinun polkusi. Thank you for this word. Kiitos tästä sanasta. Anoint it. Voitele se. And I thank you for the release. Ja minä in Jesus kiitän sinua vapautuksesta Jeesuksen nimessä rukoilemme. So we're going to look at Isaiah 6. Ja katsomme Jesaja 6. lukua. Ja jaetta 1. In the year that King Uzziah died, I saw also the Lord sitting upon a throne, high and lifted up. His train filled the temple. Above it stood the seraphims. Each one had six wings. With two he covered his feet. With two he covered his feet. Two he did fly. One cried unto another and said, Holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of his glory. And the post of the door moved at the voice of him that cried, and the house was filled with smoke. Then said I, Woe is me, I'm undone, I'm a man of unclean lips, I dwell in the midst of a people of unclean lips. My eyes have seen the King, the Lord of hosts. Then flew one of the seraphim, came to me having a live coal in his hand, which he had taken with the tongs from the altar. He said, And he laid it upon my mouth. And he said, Lo, this has touched your lips, and your iniquity is taken away, and your sin purged. Also I heard the voice of the Lord saying, Whom shall I send? Who will go for us? Then said I, Here am I, send me. And he said, Go and tell this people, Hear ye indeed, but understand not. See you indeed, but perceive not.
Kuningas Ussian kuolinvuotena minä näin Herran istuvan korkealla ja ylhäisellä istuimella. Ja hänen vaatteensa liepeen täyttivät temppelin. Serafit seisoivat hänen ympärillään. Kullakin oli 6 siipeä. 2 he peittivät kasvonsa, 2 he peittivät jalkansa ja 2 he lensivät. Ja he huusivat toinen toisellensa ja sanoivat, pyhä, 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 Herra Seebaita. Kaikki maa on täynnä hänen kunniaansa. Ja kynnysten perustukset vapisivat heidän huutonsa äänestä. Ja huone täytteli savulla. Niin minä sanon, voi minua, minä hukun, sillä minulla on saastaiset huulet, ja minä asun kansan keskellä, jolla on saastaiset huulet, sillä minun silmäni ovat nähneet kuninkaan, Herran Seebaatin. Silloin lensi minun luokseni 1 serafeista, kädessään hehkuva hiili, jonka hän oli pihdeillä ottanut alttarilta, ja kosketti sillä minun suutani sanoen, katso, tämä on koskettanut sinun huuliasi. Niin on sinun velkasi poistettu ja syntisi sovistettu. Ja minä kuulin Herran äänen sanovan, kenenkä minä lähetän, kuka menee meidän puolestamme? Minä sanon, katso, tässä minä olen, lähetä minut. How do we see God? Mitenkä näemme Jumalan? We see him in majestic splendor, sitting high on a throne, high and exalted. Me näemme hänet sinä kuninkuudessaan ja loistossaan, istuu korkealla ja ylhäisenä. His throne rules over all. Hänen valtaistuimensa hallitsee yli kaikkea. The Lord Jesus Christ is the King, Lord, and rules this planet. Herra Jeesus on kuningas ja Herra, ja hän hallitsee tätä planeettaa. Jesus Christ is above every name that's named. Jeesus Kristus on yli kaikkien mainittujen nimiä. Let us have a look at Ephesians. Katsokaamme Efesolaiskirjettä. Going to look at Ephesians chapter 1. Efesolaiskirje luku 1. And verse 19. Ja jae 19. What is the exceeding greatness of his power towards us who believe, according to the working of his mighty power, which he wrought in Christ, when he raised him from the dead, he set him at his own right hand in the heavenly places, far above all the principalities, powers, might, dominion, every name that's named, not only in this world, but also in that which is to come. He's put all things under his feet. He gave him to be the head of all things to the church, which is his body, the fullness of him that filleth all in all. Ja mikä hänen voimansa ylenpalttinen suuruus meitä kohtaan, jotka uskomme? Sen hänen väkevyytensä voiman vaikutuksen mukaan, jonka hän vaikutti Kristuksessa, kun hän herätti hänet kuolleista ja asetti hänet oikealle puolellensa taivaissa, korkeammalle kaikkea hallitusta ja valtaa ja voimaa ja herrautta ja jokaista nimeä, mikä mainitaan ei ainoastaan tässä maailmanajassa, vaan myös tulevassa. Ja kaikki hän on asentanut hänen jalkansa alle ja antanut hänet kaiken pääksi seurakunnalle, joka on hänen ruumiinsa, hänen täyteytensä, joka kaikki kaikissa täyttää. Jesus Christ is far above all principalities, powers, might, dominion, every name that's named, not only in this world, but also in that which is to come. Jeesus Kristus on korkeammalla kaikkia hallitusta ja valtaa ja voimaa ja herrautta ja jokaista nimeä, ei ainoastaan tässä maailmassa, vaan myös tulevassa. We see this scripture. Me näemme tämän saman but paikan. Do we fully understand? Mutta pystymmekö täysin ymmärtämään? That Jesus Christ is above all the principalities, powers and names. Names that are named. Jeesus on yllä kaikkia voimaa herrata ja jokaista nimeä, joka mainitaan. Jesus Christ is above President Biden. Jeesus Kristus on yli Bidenin. Jesus Christ is above every nation, every government, Jeesus, including the government of Finland. Jeesus Kristus on yli jokaisen valtion, yli jokaisen hallituksen, mukaan lukien Suomen hallituksen. Jesus Christ has taken up residence in your parliament. Hän on ottanut asumuksensa teidän parlamentissanne. He rules, our God reigns. Hän hallitsee, meidän Jumalamme hallitsee. And because he is the ruler, ja koska hän on hallitsija, we recognize, niin me tunnistamme. This is the Lord our God, se on Herra meidän Jumala, in whom we are trusting, johon me luotamme. To do what?
tiedäksen mitä? Let's have a look at Ephesians 2 and verse 6. Katsotaan Efesolaiskirjettä toista lukua ja jaetta 6. And has raised us up together, made us sit together in heavenly places in Christ Jesus. Ja yhdessä hänen kanssaan hän on herättänyt ja yhdessä hänen kanssaan asettanut meidät taivaallisiin Jeesuksessa Kristuksessa. This word tells me we are ruling and reigning with Christ in the heavenly places. Tämä jae kertoo meille, että me hallitsemme ja valitsemme Jeesuksen Kristuksen kanssa taivaallisissa. I'm reigning with Christ in heavenly places. I'm victorious, for the devil is under my feet. His resurrection power, his victory upon the cross has freed us from sin. A new life within. Praise the Lord, we're born again. Oh yes, we're reigning with Christ in heavenly places. And we'll rule and reign with him forevermore. I'm reigning with Christ in heavenly places. Amen. Minä hallitsen Kristuksen kanssa taivaallisissa. I'm victorious, for the devil is under our feet. Olen voitokas, koska paholainen on meidän jalkojemme alla. His resurrection power, his victory upon the cross. Hänen ylösnousemusvoimansa ja voittonsa ristillä. Has freed us from sin, a new life within. On vapauttanut meidät synnistä ja uusi elämä meidän sisällämme. Praise the Lord, we're born again. Ylistys Herralle, olemme syntyneet uudestaan. Oh yes, we're reigning with Christ in heavenly places. Kyllä, hallitsemme Kristuksen kanssa taivaallisissa. And we'll rule and reign with him forevermore. Ja hallitsemme ja vallitsemme hänen kanssaan ikuisesti. Do you understand, church, who you are in Christ? Ymmärrättekö seurakunta, keitä te olette Kristuksessa? We are priests, kings and sons of God. Me olemme pappeja ja kuninkaita ja Jumalan lapsia. Forget what the world says about us. Unohda mitä maailma sanoo meistä. Eivät tunne meitä. Because they don't want to know Jesus. Koska he haluavat tuntea Jeesus. So we begin to realize. Joten me alamme ymmärtämään. Where is the kingdom? Missä on kuningaskunta? The kingdom is within you. Kuningaskunta on sinun you sisällä. You know no defeat. Sinä et tunne you tappiota. Have victory in Christ. Sinulla on voitto Kristuksessa. We are in the world. Me olemme but we maailmassa. Are not of the world. Mutta me emme ole there maailmassa. Are two kingdoms. Two kingdoms. On kaksi kuningaskuntaa. The kingdom of this world. On tämä maailmankuningaskunta. And the kingdom of our God. Ja meidän Jumalamme kuningaskunta. We begin to realize. Me alamme ymmärtämään. As we begin to look into the word, study it every day. Kun me alamme katsomaan sanaa ja opiskelemme sitä joka päivä. We get to know who we are. Niin me tulemme tuntemaan. Wake up, church. Herää seurakunta. See who more important he is. Näe kuinka tärkeä hän on. Isaiah no longer looked to Uzziah. Jesaja ei enää katsonut Ussia. He didn't look to an outward king. Hän ei katsonut tällaista inhimillistä kuningasta. But he looked to the King of Kings. Vaan hän katsoi kuningasten kuningasta. We bow to his will. Me kumaramme hänen tahtoaan. Yes, Lord. Kyllä, Herra. We see him. Me näemme in majestic hänet. Splendor. Hänen majesteettisuuden loistossa. At times we do see him. Ja ajoittain me näemme hänet. In our lives. Elämässämme. But he's revealing himself all the time. Mutta hän ilmaisee itsensä koko ajan. Stop looking to man. Lakkaa katsomasta look ihmisen. Unto Jesus. Katso Jeesukseen. Holy Spirit will lead you and guide you to where? Minnekä Pyhä Henki johtaa sinut ja opastaa sinut? He will guide you in Christ. Hän johtaa sinua Kristuksessa. Because when we are in Christ, koska kun me olemme and Kristuksessa, Christ is in you, ja Kristus on sinussa, then I no longer live. Silloin en elä enää minä. For me to live is Christ, yet not I. Minulle eläminen on Kristuksessa, mutta en minä. I no longer live. Minä en enää elä. I'm crucified with Christ. Vaan minä olen ristiinnaulittu Kristuksen kanssa. Ja täällä minä elän. I can no longer say I. En voi sanoa enää, että minä. I must say we, us.
Minä sanon vaan, että me. We are one church, one body. Me olemme yksi ruumis, yksi. And we begin to realize. Ja me alamme ymmärtämään. That he revealed himself. Että hän ilmaisi itsensä. And he formed a Jewish nation. Ja hän muodosti juutalaisen kansallisvaltion. He took them through the wilderness. Hän vei heidät läpi erämaan. He was in the midst of his people. Ja hän oli kansansa keskuudessa. He's in the midst of us. Hän on meidän keskuudessa. Me olemme hänen kanssaan. In the desert, in the cloud by day, fire by night. Siellä erämaassa pilvenä päivällä ja tulena yöllä. We are in the presence of his glory. Me olemme hänen kirkkautensa. You feel the glory. Te tunnette you sen feel kirkkauden. The fire. Te tunnette sen tulee. I thank you, Holy Spirit. Minä kiitän sinua, Pyhä Henki. Thank you for your presence. Kiitos sinun läsnäolosta. And you are taking us. Ja sinä viet meitä. Into that very cloud of glory. Sinne kirkkauden pilveen. But we begin to see. Mutta me alamme näkemään. In us. Meissä itsessä. For you are the temple of God and the Holy Spirit is within you and greater is he in you than he that's in the world. Sinä olet Jumalan temppeli ja Pyhä Henki on sinussa ja suurempi on se, joka on sinussa kuin se, joka on maailmassa. We have salvation. Meillä on pelastus. The Holy One inside of us. Jumalan Pyhä meissä. Teaching us, leading us, guiding us, opettaa meitä, johtaa meitä, directing opastaa us, meitä, joka ohjaa meidän tietämään. Always saying, joka sanoo koko follow ajan, me. Seuraa minua. Pick up your cross and follow me. Nosta ristisi ja seuraa minua. He's looking for a people who want to go with him. Hän etsii kansaa, joka haluaa kulkea hänen kanssaan. He doesn't make us. Ei hän pakota meitä. You are not made to do anything. Ei sinua pakoteta tekemään mitään. Ei hän ole kontrolloiva. The new world order government coming already is a controller. Tämä uusi maailman hallitus, joka on jo tulossa, on kontrolloiva. We're not under that government. Mutta me emme ole tämän hallituksen we alapuolella. We are in the world, but not of it. Me olemme maailmassa, mutta emme ole maailmasta. I want to see. Haluan nähdä. What do I want to see? Mitä minä haluan nähdä? I want to see and do what you want me to do, Jesus. Minä haluan nähdä ja tehdä, mitä sinä Jeesus haluat minun tekemään. Sometimes it's easier to say with our mouths and not mean in our hearts. Joskus on helppo sanoa suulla ja olla tarkoittamatta sitä sydämessä. Lord, we ask you today. Herra, me pyydämme sinua tänään. Take the coal from the altar and put it upon our lips. Että sinä ottaisit hiilen tuolta alttarilta ja laitat sen meidän huulillemme. And your consuming fire to come down upon and in us and consume us everything that is in our lives that is not like you. Että sinun kuluttava tulisi meidän ylleemme, meidän sisimpään, että se kuluttaisi kaiken meidän elämästämme, joka ei ole niin kuin sinä. Lord, make our eyes to see. Herra, tee meidän silmät näkeväksi. Take away the heaviness of our eyes. Ota pois tämä raskaus meidän silmistä. Heal us. Make us whole for your glory. Tee meidät eheäksi sinun kirkkautesi tähden. Isaiah was already a spokesman for God. Yes, ja oli tämmöinen niin kuin Jumalan puhetorvi. He had already used the anointing. Hän oli jo käyttänyt voitelua. He used the power of God. Hän käytti Jumalan voimaa. As it came on him. Kun se tuli hänen ylleen. And gave him words to speak. Ja se antoi hänelle sanoja, joita hän puhui. This great prophet. Tämä suuri profeetta already was prophesying over kings and nations. Jo profetoi kuninkaalle ja valtioille. Then Isaiah saw God. Silloin Jesaja näki he Jumalan. Saw him high and lifted up. Hän näki hänet korkealla ja korotettuna. His train filled the temple. We need a vision of the Lord in his glorified state. Hänen viittansa liepeet täytti temppeli. Me tarvitaan näky Jumalasta hänen kirkastuneessa muodossa. We must see him. High and lifted up, the presence of God, the presence of his glory, filling our lives. Meidän täytyy nähdä hänet korkealla ja korotettuna, kuinka hänen kirkkautensa täyttää meidän elämämme. Our heavenly Father is seated on the throne. Meidän taivaallinen isämme Jesus is at the right-hand side. Valtaistuimella ja Jeesus on siellä oikealla puolella. With the finished work of Calvary, through the blood of Jesus. Golgatan täytetyn työn kanssa Jeesuksen veren kautta. We must carry his light, the gospel of joy to the nations of the world. Meidän tulee kantaa hänen valoaan tätä ilosanomaa koko maailmaan. You are lights in the world in a crooked and perverse nation where you shine.
te olette valo tällaisessa mutkokuraisessa ja perversissä maailmassa, jossa te loistatte. This wonderful, glorious God. The whole earth is full of his glory. Tämä ihana, loistelias Jumala, koko maailma on täynnä hänen kirkkauttaan. You are carrying his love. You are carrying his light. Te kannatte hänen rakkauttaan, te kannatte hänen valoaan. Isaiah was changed. Jesaja muuttui. God help us to be changed. Auta meitä muuttumaan. By the power of your love. Sinun rakkautesi kautta. The past moved. And he saw the smoke, he saw the glory, the post moved and filled the house. The post moved, he saw the smoke and glory that filled the house. Hän näki sen savun ja sen kirkkauden, joka täytti tämän huoneen. God fills our temple with the holy fire and the glory comes and moves us and we see him in a glorious and wonderful way. Jumala täyttää meidät hänen tulellaan, hän liikuttaa meitä ja me näemme hänet hyvin ihanalla tavalla. We give ourselves to you, Lord Jesus. Me annamme itsemme sinulle, Jeesus. We need to say with our lips and as Isaiah said. Meidän tulee sanoa meidän huulillamme, niin kuin Jesaja. Woe is me, I am a man with unclean lips, living in a nation of unclean lips. Voi minua, minä olen mies, jolla on epäpuhtaat huulet ja elän kansan keskuudessa, jolla on epäpuhtaat huulet. He saw the king. Hän näki kuninkaan. In a different light. Toisessa valossa. See Jesus in his wonderful beauty. Who is this king of kings? Hän näki Jeesuksen ihanassa kauneudessa. Mikä on tämä kuningas? He is the Lord of hosts. Se on Herrain Herra. Therefore I see myself. Sen tähden minä näen itseni. As very small. And little, and cry out and see myself as undone. Hyvin pienenä, enkä minä. Through the blood of Jesus Christ. Jeesuksen veren kautta. Today. Tänään. Sins are taken away, cleansed by his blood. Synnit on otettu pois, ne on hänen verensä puhdistamia. And we begin to realize, church. Ja me seurakuntana alamme näkemään. Get ready for the king. Valmistaudu kuningasta varten. Hän tulee. He's coming on clouds of glory. Hän tulee kirkkauden pilvissä. This glorious majesty. Hänen kirkkaudessa ja majesteetissa. And when we look into the word. Ja kun me katsomme we sanaa. We begin to realize. Ja alamme ymmärtää. That we are getting prepared. Että meitä valmistetaan. Prepared for the finished work of Christ. We see him high and lifted up and we are bathing in the light of his glory. Me näemme hänet korkeana ja korotettuna ja me uimme hänen kirkkautensa valossa. Pour out your anointing, Lord, upon us. Vuodata sinun voitelusi meidän yllemme. We say, I am here, I will go. Me sanomme, että tässä minä olen, minä menen. Is that what you say? Onko se, mitä here sinä am sanon? I, tässä I will olen. Go. Minä lähden. Where? Minne? Out into the marketplace where the action is. Ulos tuonne kadulle evankeliumaan, missä action on. There. Sinä menet sinne. Every day. Joka päivä. How do you do that? Miten sinä teet sen? Wherever your workplace is. Missä tahansa sinun työpaikkasi on. If you work in a supermarket. Jos teet työtä. You are a minister in that supermarket. Sinä olet siellä marketissa Jumalan palvelija. And you go up to the fruit and vegetables and say, no toxic. Ja sinä menet. No toxic. Sinä hedelmien ja vihannesten luo ja julistat, että ei mitään myrkkyjä. You go up to the baked beans and different things, putting on the shelves as you put them on, say, someone's going to get saved. Kun sinä viet sinne papupurkin, niin sinä sanoit, että joku pelastuu. Because your anointed hands. Koska sinun voidellut kädet. Believing for salvation for someone. Uskoo pelastusta jollekin. If you are on the checkout. Jos olet jossain vastaanottamassa. Then you see the food going by. You pray näet, for those people. Että, you are a minister in there. Ja sinä rukoilet niiden ihmisten and puolesta. As the food goes by, you pray. Sinä you say, Lord, give me words of knowledge. Sinä rukoilet, Herra, let me know. Know what these people need. Anna minun tietää, mitä nämä ihmiset tarvitsevat. And of course, you don't go up to them and start preaching. Et tietenkään mene heille ja ala saarnaamaan. Do you understand? You're not going to line them all up. Et sinä niinku pistä heidän linjaan ja ala saarnaan heille. But your anointed Holy Ghost prayers
are going to change, and that whole of that supermarket are going to get filled with the glory. It's going to get filled by the Holy Ghost. Mutta sinun voidellut Pyhän Hengen rukoukset muuttaa tämän paikan ilmapiiri. When you go down the aisles with all the food, kun menet siellä kaupan käytävien välissä, missä on ruoka ja kaikki, as you go by, kun menet ohi, shakadaba sandaraba sidaba sandara, and the demons are going to go past as you walk through, binding the devil, breaking his powers. Sinä murrat vihollisen over voimat. The families, over that area, over the community, alueen ja yhteisön yltä. And when you start to praise, ja kun sinä alat ylistämään, praise takes the blessing, niin tämä ylistys ottaa siunauksen. And you're speaking in tongues and going through the whole of the supermarket, wherever you go. Puhut kielillä, take it for Christ. Ympäri tätä markettia ja missä tahansa understand, sinä menet. Ymmärrätkö? If you work in a supermarket, you're a minister. Jos teet työtä marketissa, niin sinä olet Jumalan palvelija siellä. If you work on a bus, jos teet työtä bussissa, you're the bus driver. Olet bussikuski. And the bus driver, ja bussikuski, Jesus has hold of the wheel. Jeesus pitää kiinni sitä ohjauspyörästä. As you're driving along, ja kun sinä ajat, you look into the rearview mirror, sinä katsot peruutuspeiliin, and you start to pray for the people. Ja sinä alat rukoilla. Jesus, give me words of knowledge. You see a girl over there upset? Yes. Pray for her. Anna minulle tiedon sana. Sinä näet joku naisen siellä, joka on poissa tolallaan. You are Jesus in the bus. Sinä olet Jeesus siellä. And you're driving. Ja sinä ajat. The Holy Ghost. Pyhän Hengen kanssa. And the Holy Ghost will fill the bus. Ja Pyhä Henki täyttää bussi. This is a ministry. Tämä on palvelutehtävä. If you're a lawyer, jos olet asianajaja, be the best lawyer for a company. Ole firman paras asianajaja. You could save that company from going bankrupt. Sinä voit pelastaa sen firman konkurssilta, koska saat and you're praying and you're doing your work. Ja sinä rukoilet ja teet työsi. You are a minister. Olet palvelutehtävässä. One of the greatest ministries. Yksi suurimmista is mother and father and grandparents. On isä, äiti ja isovanhemmat. Because those are bringing up the next generation. Koska he kasvattavat seuraavan sukupolven. You understand that ministry? Ymmärrätkö sen? Because you're teaching those little ones to do what? Koska sinä opetat näitä pieniä tekemään mitä? To become ministers. Tulemaan palvelutyöntekijöiksi. Teach them to lay hands on people. Opeta heitä laittamaan kädet sairaiden päälle. Jeesuksen nimessä. Teach them to cast out devils. Tell them about the demons. Opeta heitä heittämään ulos demoneja, kertomaan riimaa. Holy Spirit will show you, guide you. Pyhä Henki näyttää sinulle ja opastaa sinulle. Be an overcomer through Christ who enables you, equips you. Ole because voittaja. You are all anointed. Ole voittaja Jeesuksen. Don't try and get the anointing when you've already got it. Älä yritä saada voitelua jonkun kautta, kun sinulla on jo se. You lay hands on the sick. Laita sinä you kädet sairaan päälle. Out the devils sinä in heitä Jesus ulos name. Demonit. And believe God. Ja usko Jumalaan. Because the greater one is in you. Koska se suurempi on the greater sinussa. Is he in you. Suurempi on hän, joka on sinussa. We begin to see church. Me alamme seurakunta there näkemään. Is work to do in the community. Täällä yhteisössä on työtä tehtävänä. Doesn't matter what you do. If you are at home and you are an intercessor, a prayer warrior. Jos sinä olet kotona ja olet esirukoilija, rukoustaistelija. You bind those devils. Niin sido sinä ne paholaiset Jeesuksen nimessä. Over the whole of this community. Koko sen yhteisön yli. You go for a prayer walk. Mene sinä rukouskävelylle. Start to walk around, speaking in tongues. Ala rukoilemaan all ympäri. All around the community. You are a prayer warrior. Joka you're an intercessor. Olet rukoilija, when olet esirukoilija. Do, ja se mitä sä teet. You will say, Kaleva Sandra Sidaba, and all the demons are going to go. Puhut kielillä ja all demonit lentää oikealle ja vasemmalle. Because the Holy God in you, koska Pyhä Jumala is working through you, tekee työtä kautta, to do what He knows, tehdäkseen sen, minkä to hän do tietää, for that community, sen yhteisön hyväksi. But love is the key, mutta rakkaus to on avain, everything you do, kaikkeen mitä and teet. Jesus Christ is part of it. Ja Jeesus Kristus on osa sitä. Don't let your hearts be troubled. Älkää antako teidän take sydämenne it to olla the Lord in prayer. Viekää se Herralle rukouksessa. There's a problem. On ongelma. You gotta worry.
Sinä murehdit. And you say. Ja sanot. Worry, worry, worry. Worry, worry, worry. Murhetta murhetta päälle. Walking up and down. Kävelet edestakaisin. And then what do you do? Mitä sinä sitten teet? You get on your knees. Menet polvillesi. And you say to the Lord. Ja sanot Herralle. I've got this terrible worry, this problem. Minulla on tämä kauhean mure, tämä ongelma. And you tell him. Ja sinä kerrot hänelle. And then you say, I'm going to leave it with you. Ja sanot hänelle, että minä jätän tämän sinulle. Then what do you do? Mitä sinä sitten teet? You get up off your knees. Sinä nouset polviltasi. And then what do you do? Ja mitä sitten? Worry, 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 worry. Murhetta, murhetta, murhetta. The next day you go back. Tulet takaisin. That same prayer. Ja rukoilet saman rukouksen. Get on your knees. Menet polvillesi. And the Lord says to you. Ja Herra sanoo sinulle. I'm not deaf. I heard you the first time. En ole kuuro. Kuulin sinut ensimmäisenä kertaa. Now get on with the next prayer. Because you don't have time to keep going over the same prayers over and over again. Ei sulla aikaa mennä läpi. Believe God that he moves. Usko, and he will liikkuu. Move. Ja hän liikkuu. Believe God. And usko as you Jumala. Take the word of God. Ja kuotat Jumalan sanan. Put it in your mouth. Ja otat sen suuhun. Ja julistat sen. It is the power of God unto salvation. Se on Jumalan voima pelastukseen. This is a new day. Tämä on uusi päivä. You have a new way of living. On uusi a new tapa life elää. Divide. Uutta elämää. You are bold. You are strong. Sinä olet rohkea, you are overcomers vahva. In Christ ja Jesus. Olette voittajia Jeesuksessa Kristuksessa. And as you begin to realize, ja kun alatte ymmärtämään, God has work to do. Että Jumalalla on työtä. In and through you. Sinussa ja sinun kautta. And we begin to see the working of His mighty power because you believe. Ja me näemme hänen valtavan voimansa tekevän työtään, koska sinä uskot. What you need to do also is take dominion. Teidän pitää ottaa myös hallintavalta. Take dominion in the name of Jesus Christ. Ottakaa hallintavalta Jeesuksen Kristuksen nimessä. Because in Isaiah, sorry, Genesis chapter 1:26. Koska ensimmäisessä Moosiksen kirjassa, ensimmäisessä luvussa ja jakeessa 26. And God said, let us make man in our image, after our likeness, let them have dominion over the fish of the sea, over the fowl of the air, over the cattle, over the earth, over every creeping thing that creeps upon the earth. So God created man in his own image. In the image of God he created him, male and female created he them. And God blessed them. And God said to them, be fruitful, multiply, replenish the earth, subdue it. Have dominion over the fish of the sea, over the fowl of the air, and over every living thing that moves upon the earth. And God said, behold, I give you every herb bearing seed which is upon the face of the earth, every tree in the which is the fruit of a tree yielding seed. To you it shall be for meat, and to every beast of the earth, to every fowl of the air, to everything that creeps upon the earth, wherein there is life, I've given every green herb for meat. And it was so. And God saw everything he had made. Behold, it was very good. And the evening and the morning were the sixth day. Ja Jumala sanoi, tehkäämme ihminen kuvaksemme, kaltaiseksemme, ja vallitkoot he meren kalat ja taivaan linnut ja karjaeläimet ja koko maan ja kaikki matelijat, jotka maassa matelevat. Ja Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen. Jumalan kuvaksi hän hänet loi. Mieheksi ja naiseksi hän loi heidät. Ja Jumala siunasi heidät ja Jumala sanoi heille, olkaa hedelmälliset ja lisääntykää ja täyttäkää maa ja tehkää se itsellenne alamaiseksi ja vallitkaa meren kalat ja taivaan linnut ja kaikki maan päällä liikkuvat eläimet. Ja Jumala sanoi, katso minä annan teille kaikkinaiset siementä tekevät ruohot, jotka kasvavat kaikkialla maan päällä ja kaikki puut, joissa on siementä tekevä hedelmä, olkoon ne teille ravinnoksi. Ja kaikille metsän elämille ja kaikille taivaan linnulle ja kaikille, jotka maassa matelevat ja joissa on elävä henki, minä annan kaikki näistä vihreät ruohot ravinnoksi. Ja tapahtui niin. Ja Jumala katsoi kaikkea, mitä hän tehnyt oli, ja katsoi, se oli sangen hyvää. Ja tuli ehtoo, ja tuli aamu, kuudes päivä. Here God gave dominion to Adam and his wife. Tässä Jumala antoi hallintavallan Aadamille ja hänen vaimolle. And when he gave them dominion, he said, you have dominion. Over the fish of the sea, birds of the air, trees, cattle, you have dominion. In the name of Jesus, we begin to know what this actually means. Ja Jumala antoi hallintavallan Aadamille ja
hänen vaimolleen. Se oli hallintavalta yli koko luomakunnan. Ja Jeesuksessa Kristuksessa me näemme, mitä tämä on. Because they fell from grace. He lankesivat armosta. They lost the dominion. He menettivät hallintavallan. But then who took up the dominion? Mutta kuka otti hallintavallan? The Lord Jesus Christ took the dominion and gave it to the church. Herra Jeesus Kristus otti takaisin hallintavallan ja hän antoi sen seurakunnalle. Now you have dominion. Nyt teillä on hallintavalta. Trees, metsän eläinten, lintujen ja merenkalojen ja puitten. One lady came to me. Eräs she rouva said she has a little apple tree. Hän sanoi, että hänellä on pieni omenapuu. And this apple tree was giving no fruit for 4 years. Eikä tämä pieni omenapuu tuottanut mitään hedelmää 4 vuoteen. She said, will you pray for the tree? Hän sanoi, että voisitko rukoilla so tämän puun puolesta? Niin minä menen puun luokse. Minä otan hallintavallan. I say to the tree, sanon puulle, you're a very naughty tree. You should be giving us apples. Sinä in Jesus' name, you're healed. Erittäin tuhma puu. Sinun pitäisi tuottaa hedelmää. Jeesuksen nimessä sinä olet parantunut. And then I go away for a month back home to Australia. Ja kuukaudeksi menen kotiin takaisin Australiaan. And then she comes on the phone. She says that tree was full of blossoms. Ja sitten hän soittaa minulle ja sanoo, että tämä puu oli täynnä kukintoa. And it was growing beautiful big apples, blossoms, apples. Ja siitä kasvoi. She kept phoning me and telling me this tree had so many apples, it was weighed down with apples. Ja se oikein roikkui maata kohti, koska siinä oli niin paljon niitä omenoita. Take dominion. Ottakaa hallintavalta. When was the last time you spoke to a tree? Koska viimeksi puhuit puulle? Jesus Christ spoke to the fig tree. Jeesus Kristus puhui viikunapuulle. Hän käski puuta. To die because it wasn't given any figs. Kuolemaan, koska se ei tuottanut viikunoita. Do you understand? Ymmärrätkö? Another time. Toisella kerralla. My daughter has a parrot. Minun a little parrot. On papukaija, pieni papukaija. This little parrot she brought up from birth as a baby. Ja hän kasvatti tämän papukaijan ihan vauvasta saakka. One day she puts the parrot in the cage outside in the garden. Eräänä päivänä hän pistää tämän papukaijan häkkiin ulos tuonne puutarhaan. Because this parrot flies around the house, lands on your head, eats your dinner. This parrot is very, very loving and tame. Koska tämä on hyvin kesy, hän lentää ympärinsä ja laskeutuu minne sattuu. So she goes out in the garden. Joten hän menee ulos puutarhaan. And the cage was empty. Ja tämä häkki oli tyhjä. The bird went and flew. Lähti lentoon ja meni tiehensä. And she said, came on the phone, Mom, my bird's gone. Hän soitti ja sanoi, äiti, minun lintuni on mennyt. So I come round to her house. Niin minä tulen hänen talonsa. And we get out everywhere, all around the place where she lives. Cosmo, come back! Come back, Cosmo! Ja me huudamme, että Cosmo, se oli tämän linnun nimi, että Cosmo, tule takaisin. She was absolutely, really in very desperate need, because she's lost her pet parrot. Hän oli hyvin suuressa tarpeessa, koska hän oli menettänyt tämän lemmikkipapukaijansa. For 2 days, we put notices on the posts everywhere. 2 päivän aikana me pistettiin tämmöisiä ilmoituksia tällaisiin tolppiin joka puolella. Get on Facebook, Jody's lost a parrot. Ja kirjoitettiin Facebookissa, että tämä on kateissa tämmöinen papukaija. And then what happens? No mitä sitten tapahtui? After 2 days. 2 päivän jälkeen. I said to her. Sanoin hänelle. I have to go to the Sunshine Coast. Minun täytyy mennä tänne aurinkorannalle. So you have Brisbane here where I live. Tässä Brisbane. On Brisbane, jossa asun. Over here we have Sunshine Coast. Ja täällä on tää aurinkoranta. It takes 2.5 hours to drive to the Sunshine Coast. Sieltä kestää automatka 2.5 tuntia. You understand where we live. Ymmärrätte, missä asumme. And of course, Brisbane, the city, is in between Brisbane and the Sunshine Coast. The city of Brisbane. Ja tää Brisbanen kaupunki on Brisbanen ja aurinkorannikon välissä. I say to Jody, I have to go. Sanon Jodylle, I've got to go. Minun täytyy mennä. And I have to go to Sunshine Beach.
minun pitää mennä tänne. So I get in the car. Ja menen autoon. 2.5 hour drive. Sitten sieltä on 2.5 tunnin. Yeah, 2.5, maybe over 100 kilometers, 200. Yli 100 kilometriä, noin 200. And when I get to Sunshine Beach, kun tulen sinne aurinkorannalle, I then stand in my room. Seison huoneessa. I said. Ja sanon. I take dominion over you, Cosmos. In the name of Jesus Christ, you are to come back. In Jesus' name, you are to come back. Minä otan hallintavallan yli sinun Kosmoksen. Jeesuksen nimessä minä käsken sinua tulemaan takaisin. So what happened? No, mitä tapahtui? After 5 days, the problem is Sunshine Beach is under, you can't get the phone. It's difficult to get the phone, as you know. Siellä aurinkorannikolla on vaikea saada puhelin toimimaan. To be able to speak to people. Niin, että voisi puhua ihmisille. So finally, after 5 days, joten lopulta viiden päivän kuluttua, I get my granddaughter niin saan on the phone. Minun tyttäreni puhelin. And I say to her, joten, ja sanon did mum get a bird back? Mitä? Did mum get her bird back? Saiko äiti lintunsa takaisin? She said yes. Hän sanoi, että kyllä. She got it back. Hän sai sen takaisin. And then the phone cut off. Ja sitten puhelin so katkesi. I couldn't ask, how did she get it back? Joten en pystynyt kysymään, että miten hän sai sen takaisin. So the next day, joten seuraavana päivänä, I get her on the phone, my daughter. Niin saan tyttäreni puhelimeen. And this time my daughter says to me. Tällä kertaa tyttäreni sanoo minulle. She says, where are you? Hän kysyy, että missä sinä olet? I said, I'm at Sunshine Beach. Minä olen täällä aurinkorannalla. She says, no, where are you? Ei, kun missä sinä olet? And I said, I'm at Caloundra. Caloundra is a town. Sunshine Beach is in a town called Caloundra. Se ranta on siellä tämän nimisessä kaupungissa kuin Caloundra. Understand. She said to me, that bird had flown all the way over the city. It came down in the Caloundra shopping center. Että tämä lintu oli lentänyt koko tien sinne Caloundran kaupungin sinne ostoskeskukseen. Came towards a girl who looked like my other granddaughter. Ja hän meni kohti and yhtä tyttöä, joka näytti minun toiselta landed on the ground. Ja hän lensi hänen luoksensa. Ja hän nosti tämän takes Cosmo to the vet. Ja vietän eläinlääkärille. Gets on Facebook. Ja menee Facebookiin. We found Jody's bird. Ja sanoi, että me löysimme Jodin linnun. You understand? Ymmärrättekö? For a week, että viikko, that bird was flying free. Se lenti vapaana. Never täällä been out. Ei koskaan mennyt and ulos. You know what happens to birds. Että tiedät, miten linnulle käy. Other birds get at them and all kinds of things happen. But this bird flew over the city. All the way to Sunshine Beach to Caloundra. Ne saattaa joutua petolintujen uhriksi, mutta tämä lensi koko tämän matkan toiselle puolelle. That is dominion. Se on hallintavalta. Do you understand? Ymmärrättekö? I say, Holy Spirit, how did he go? Little bird flying for a week. Miten tämä lintu lensi viikokonna? Sen piti syödä ja juoda. And it was in really good condition. Se oli erittäin hyvässä kunnossa vielä. The Holy Spirit showed me. Pyhä henki it had minulle been on the wings of the Holy Spirit, and the Holy Spirit had taken the bird and brought it over into Caloundra, where I was. Että hän oli Pyhän Hengen siivillä ja Pyhä Henki otti hänet sinne Caloundraan, missä minä olin. Do you understand what dominion is? Ymmärrättekö mitä hallintavalta on? Fish of the sea, birds of the air. Merenkalat, taivaan linnut, puut. Everything about the Lord is centering for us to know that we have dominion in the name of Jesus Christ. Kaikki Herra haluaa, että me nähdään, että meillä on hallintavalta Jeesuksessa Kristuksessa. One time I was in Finland. Olin Suomessa. And I was being taken by a pastor. Ja eräs pastori vei minut. It was 12 o'clock at night. Se oli kello 12 yöllä. I just done a ministry in a church. Olin juuri palvellut seurakunnassa. The pastor came and picked me up. Pastori tuli ja he's haki going minut to take me to another city.
to do the ministry the next day. Tekemään palvelutyötä seuraavana päivänä. We get in the car. Me menemme and autoon. And we're driving along. Ja me ajamme. I said, I would love a big snowstorm. Minä rakastasin kunnon lumimyrskyä. I would love a big snowstorm. And it started snowing and snowing and snowing. And all the trees were filling. We were in the middle of a blizzard. Minä sanoin, että rakastasin kunnon lumimyrskyä. Sitten alkoi sataa lunta ja lunta lisää. Ja me oltiin keskellä tällaista isoa lumimyrskyä. I've never been in snow like that. En ole sellaisessa lumisateessa ollut. I asked the Lord, took dominion, asked, can we have snow? Minä otin hallintavallan ja pyysin, tilasin, että lumimyrsky. The pastor looked at me and he said, it never snows in the middle of summer. Ja pastori sanoi minulle, että ei täällä koskaan keskellä kesää tule lunta. He said, I'm so glad I got my snow tires on. Että onneksi mulla oli lumirenkaat, talvirenkaat. And so we travel along the road and the snow is getting thicker and we, far as you know how it is when you're driving along roads and they haven't been prepared for snow. Ja te tiedätte, minkälaista on ajaa tällaista tietä, jota ei ole aurattu lumesta. So the next day, when I take a meeting, kun meillä on tää the people said, ihmiset sanoo, oh, you're the one that made it snow. I said, no, I didn't. Jesus Christ made it snow. Ihmiset siellä kokouksessa sanoi, että sinäkö se oli, joka sait täällä lumisateen aikaiseksi? Ei, se oli Jeesus Kristus, joka sai aikaiseksi. And I said, you're going to get your summer back. 2 days it'll all melt and you'll get a beautiful summer. Ja sanoin heille, että te tulette saamaan kesänne takaisin ja kahden päivän päästä kaikki lumi suli pois ja tuli ihana kesä. Once I was in a church. Erään kerran olin seurakunnassa. Taking the meeting on dominion. Ja pidin kokouksessa, julistin hallintaa vastaan. And afterwards, when I preached, ja jälkeenpäin, kun julistin, two little girls come up for prayer. Kaksi pientä tyttöä tulee eteen rukousta varten. And these two little girls told me. Ja nämä kaksi pientä tyttöä sanoi minulle. Knits. You know, knits, anyone? Heillä oli toinen. You know, in the hair. Tupsuja. Nipsuja. Knits, ja. You know, little knits, anyone. And they said they had knits. And they said, would I take dominion over the knits? Oliko siellä jotain takkuja ilmeisesti? Että voisiko se ottaa hallintavallan näitä takkuista? Ja minä rukoilin näiden tyttöjen puolesta Jeesuksen nimessä. Take dominion, tell the knits, go, get out of their hair. In Jesus' name. Hallintavallan tästä takkusesta tukasta ja sanoi, että menkää ulos Jeesuksen nimessä. A few days goes by. Muutama the parents come on the phone. Kuluja vanhemmat. They said these two little girls told their parents all the knits had gone. Sanoi, että kaikki takut oli lähtenyt. They called them little animals. He kutsuivat näitä pieniksi eläimiksi. Minun tukassa on pieniä eläimiä. Do you know what these two girls did? Tiedätkö, mitä nämä kaksi tyttöä? They went to the school. Ne menivät kouluun. And took dominion. Ne ottivat hallintavallan over all the knits in the school, kaikista niistä takuista, and joita they all went. Ja ne kaikki lähti. The school was knitless. Että siellä ei ollut kellään mitään takkusia tukkia. Do you understand? These little girls took dominion. Nämä kaksi tyttöä ottivat hallintavallan. And they understood. Ja he ymmärsivät. What that meant. Mitä se tarkoitti? If we understand now, church. Jos me ymmärrämme nyt seuraavaksi. Be ready, be prepared. Olkaa valmiita, olkaa because the Lord your God is with you. Koska Herra teidän Jumalamme on teidän kanssanne. Remember one thing. Muistakaa yksi asia. The Lord is coming. Herra tulee. Get ready for the King. Valmistautukaa kuningasta varten. And we're going to look at Thessalonians. Ja me katsomme tessalonikalaiskirjaa. Let's look at Thessalonians. Katsotaan tessalonikalaiskirjaa. Thessalonians chapter 1. Thessalonikalaiskirja. And we're going to look at verse 13. 1 ja 13. I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that you sorrow not, even as others which have no hope. For if we believe that Jesus died and rose again, even so, them also which sleep in Jesus will God bring with him. For this we say unto you,
by the word of the Lord, that we which are alive and remain unto the coming of the Lord shall not prevent them which are asleep. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trump of God. And the dead in Christ shall rise first, and we that are alive shall remain, shall be caught up together and forever with the Lord, to meet the Lord in the air. 1 Thessalonians 4:13. Okay. 1 Thessalonians 4:13. Mutta me emme tahdo pitää teitä, veljet, tietämättöminä siitä, kuinka poisnukkuneiden on, ettette murehtisi niin kuin muut, joilla ei toivoa ole. Sillä jos uskomme, että Jeesus on kuollut ja noussut ylös, niin samoin on Jumala Jeesuksen kautta myös tuova poisnukkuneet esiin yhdessä hänen kanssaan. Sillä sen me sanomme teille Herran sanana, että me, jotka olemme elossa, jotka jäämme tänne Herran tulemukseen, emme suinkaan ehdi ennen niitä, jotka ovat nukkuneet. This is preparation. Tämä on valmistautumista. Because it actually says, koska täällä sanotaan, that the dead in Christ shall rise, and we that are alive will be caught up and forever with the Lord. Are you alive tonight? Ja sanotaan, että ne, jotka on Kristuksessa kuollut, ensin heräävät kuolleista ja sitten me, jotka olemme elossa. Oletko sinä elossa tänään? Get ready, church. Valmistaudu seurakunta. It says to meet the Lord in the clouds, to meet the Lord in the air. Että me tulemme kohtaamaan Herran yläilmoissa, ilmassa. Jesus Christ has not put his foot down yet. Ei Jeesus ole asettanut alas jalkansa maan. That is not the second coming. Se ei ole toinen tulemus. Jesus is coming with clouds of angels. Jeesus tulee enkelten pilven. And the dead in Christ shall rise, we that are alive will be caught up forever in the cloud of angels and be forever with the Lord. That is the coming rapture. Ja tässä niin kuin Kristuksessa kuolleet nousee ensin ja sitten meidät temmataan. Tämä on se tuleva ylöstempaus. When we look at these scriptures, kun me katsomme näitä sananpaikkoja, Jesus Christ later puts his foot, comes back with all his saints, we go up, and when we go to paradise, and then we come back down again, and he comes back with all his saints. Eli sen jälkeen, kun meidät temmataan, me menemme ylös hänen kanssa paratiisiin, ja sitten hän tulee pyhien kanssa toisen kerran. And when he comes back the second time, ja kun hän tulee toisen kerran takaisin, he puts his foot on the Mount of Olives. Öljymäelle. And it splits right down the middle with a great valley. Halkeaa keskeltä, sinne tulee iso laakso. And the King of Kings, the Lord of Lords, goes to the city of Jerusalem. Ja kuningasten kuningas ja herrojen herra astuu Jerusalemin kaupunkiin. And we go with him. Ja me kuljemme hänen kanssaan. Because it said, this mortal will put on immortality. Koska sanotaan sanassa, että tämä kuolevainen pukeutuu kuolemattomuuteen. So this immortal, you will be immortals with people on the planet who are mortals. Ja sinusta tulee kuolematon 1000-vuotisessa valtakunnassa ihmisten kanssa, jotka ovat kuolevaisia. And when we go with the Lord, ja kun me menemme Herran kanssa Jerusalem, Jerusalemiin, we are the body of Christ. Niin me olemme Kristuksen. When we go with him to Jerusalem, kun me menemme, he's going to rule and reign. Jerusalemiin, hän tulee hallitsemaan. Hän tulee hallitsemaan ja valitsemaan. And the nations will have to come up to him. Ja kaikkien kansakuntien täytyy tulla hänen luokse. And this is what he's showing to us now. Tämän hän näyttää. We are the bride of Christ. Me olemme Kristuksen morsian. We are co-regent, co-heirs with him. Me olemme niin kuin hallitsijoita ja perillisiä. Meidät on istutettu. Seated in heavenly places. Istutettu taivaallisiin. We're already seated. Meidät on in heavenly places. Taivaallisiin. Do you understand, church? Ymmärrättekö, seurakunta? This is going to come very soon because we are on the end of the age. Tämä tulee hyvin pian, koska olemme aikojen lopussa nyt. Now we're going to look at chapter 5. Nyt katsotaan lukua 5. Of 1 Thessalonians 5. 1 Tess 5. But of the times and the seasons, brethren, you have no need that I write to you. For yourselves know perfectly that the day of the Lord so comes as a thief in the night.
And when they shall say peace and safety, then sudden destruction comes upon them, as travaileth upon a woman with child, and they shall not escape. Mutta aikakausista ja määrähetkistä ei teille, veljet, ole tarvis kirjoittaa, sillä itse te varsin hyvin tiedätte, että Herran päivä tulee niin kuin varas yöllä. Kun ne sanovat, nyt on rauha, ei hätää mitään. Silloin yllättää heidät yhtäkkiä turmio, niin kuin synnytyskipu, raskaan vaimon, eikä he pääse pakoon. But you, brethren, are not in darkness, that that day should overtake you as a thief. You are all the children of light and the children of the day. We are not of the night or of darkness. Therefore, let us sleep as do others, but let us watch and be sober. For they that sleep, sleep in the night, and they that be drunken are drunken in the night. But let us who are of the day be sober, putting on the breastplate of faith, love, and for a helmet the hope of salvation. Sillä kaikki te olette valkeuden lapsia ja päivän lapsia. Me emme ole yön emmekä pimeyden lapsia. Älkäämme siis nukkuko niin kuin muut, vaan valvokamme ja olkaamme raittiit. Sillä ne, jotka nukkuvat, ne yöllä nukkuvat. Ja jotka juovat itsensä juovuksiin, ne yöllä juovuksissa ovat. Mutta me, jotka olemme päivän lapsia, olkaamme raittiit. Ja olkaamme pukunamme uskon ja rakkauden haarenska ja kypärinämme pelastuksen toivo. When the proper foundations are built on Jesus Christ and have been laid over, there's going to be union, one church, devotion, not lots of little churches. Ja kun tämä perustukset laitetaan oikein Jeesuksessa Kristuksessa, niin tulee olemaan yhteys, ei paljon pieniä seurakuntia. Because the spirit of revelation will be poured out as never before. Koska ilmestyksen henki vuodatetaan niin kuin ei koskaan aikaisemmin. We must humble ourselves, notice humble ourselves and allow him to empty us and become of no reputation. Meidän tulee nöyryttää itsemme, antaa hänen nöyryttämään, että me emme mieti omaa mainettamme. As we come into refining fire, kun me holy fire, jalostavaan tuleen, of God's pyhän love, tuleen, Jumalan rakkauden pyhän there's tuleen, going to be a great awakening. Niin tulee suuri herääminen. Wake up, church. Herätys seurakunta. As Jesus enters his church. Kun Jeesus tulee seurakuntaan. As Jesus arises. Kun Jeesus nousee. His enemies are scattered. Hänen vihollisensa hajantuvat. And we're going to be refined. Ja meistä tulee jalostettuja. For God is a consuming fire. Koska Jumala on kuluttava tuli. When we begin to realize church. Kun me seurakuntaan aletaan ymmärtää. These I believe are the end times. Minä uskon, että nämä ovat viimeiset päivät. All you have to do. Kaikki mitä teidän tulee ask tehdä. Ask the Holy Spirit. On että kysytte pyhältä hengeltä, että hän antaa teille ilmestyksen tästä. And when you take hold of the scriptures. Ja kun te otatte haltuun kirjoitukset. He will show you. Niin hän näyttää teille. Comfort one another. Ja rohkaiskaa toisiaan. In these end times. Näinä lopun aikoina. Because we know the Antichrist is coming. Koska me tiedämme, että Antichrist tulee. And I believe it's already here. Ja mä uskon, että hän on jo täällä. Just one more thing. Vain yksi asia. When we're looking at Revelation 13. Kun katsomme ilmestyskirjaa lukua 13. Let's have a look at Revelation 13. Katsotaan ilmestyskirjan 13 lukua. Look at 13. And we're going to look at verse 15. Ja katsotaan jaetta 15. And he had power to give unto the image of the beast, that the image of the beast should both speak, cause that as many as would not worship the image of the beast should be killed. He causes all, both small, great, rich, poor, free, bond, to receive a mark in their right hand or in their foreheads, and that no man might buy or sell save he that the mark, the name of the beast, or the number of the name. Here is wisdom. Let him that has understanding count the number of the beast, for it is the number of a man, and his number is 666. Ja sillä annettiin valta antaa pedon kuvalle henki, että pedon kuva puhuisikin ja saisi aikaan, että ketkä vain eivät kumartaneet pedon kuvaa, ne tapettaisi. Ja se saa kaikki pienet ja suuret, sekä rikkaat että köyhät, sekä vapaat että orjat, panemaan merkin oikeaan käteensä tai otsaansa, ettei kukaan muu voisi ostaa eikä myydä kuin se, jossa on merkki, pedon nimi tai sen luku,
nimen luku. Tässä on viisaus, jolla on ymmärrys, on se laskekoon pedon luvun, sillä se on ihmisen luku. Se on se, ja sen luku on 666. When the food and all the goods go out of the shops, kun kaikki ruoka ja tarvikkeet häipyvät kaupoista, I believe that system. Niin uskon, it's a systeemi, system. Tämä järjestelmä. And when that system says, ja kun tämä you cannot sanoo, buy or sell, että sinä et voi unless myydä you tai ostaa, have our system ID mark, whatever. Jos sinulla ei ole tätä it's systeemimerkkiä. There, church. We know the technology is there. Se on täällä jo seurakunta. Me tiedämme, että teknologia on täällä. I have good news for you. Mutta minulla on sinulle this hyvä scripture uutta. Is not for us. Tämä kirjoitus ei ole meitä varten. Don't rely on them. Koska me emme we do not rely on Jehovah Jireh, me tukeudumme our provider. Jehova Jireh, we rely on Jesus. Me turvaudumme Jeesukseen. And you might say, well, if we can't buy or sell, where are we going to get the food? Te ehkä kysytte, että jos me voidaan ostaa tai myydä, niin mistä me saamme ruokaa? How did Jesus feed the people? Miten Jeesus ruokki kansaa? 5 loaves, 2 fish. 15,000 people. 15,000 ihmistä. All seated on the grass, hungry. Kaikki istuvat ruoholla, nälkäisinä. Jesus says to Andrew. Jeesus sanoi Andrealle. Go down the road and buy some food. He says all the shops are closed. Mene tuota tietä pitkin ja osta ruokaa. Kaikki kaupat on kiinni. So Jesus goes over to a little boy who's got some lunch. Ja Jeesus menee pienen pojan luo, jolla on vähän lounasta. And this little boy has 5 loaves and 2 fish. Tällä pienellä pojalla on 5 leipää ja Jesus goes up to this little boy. Jeesus menee tämän can pojan we have your lunch? We want to feed all these people. Voisimmeko saada sun lounaan? Me haluamme ruokkia. And the disciples go, what? 5 loaves, 2 fish? Really, Jesus? Opetuslapsi sanoo, että mitä hei Jeesus? 5 leipää ja 2 kalaa. So Jesus gets the basket. Then Jeesus ottaa tämän korin. Takes hold of the bread. Ottaa leivät käteensä. He says, our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. And he takes the bread and he says, give us this day our daily bread, and he breaks it. Jeesus rukeilee isä meidän rukouksia ja sanoo, että anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja hän murtaa leivän. And he breaks it. Ja hän murtaa sen. And he breaks the fish. Ja hän murtaa. And he breaks the bread. More leipää. Fish, more bread, breaking. Enemmän more fish, more bread, leipää. Breaking, enemmän breaking. Murtaa. Soon the whole basket is full. Ja pian koko tämä kori on täynnä. Of bread and fish. Leipää ja kalaa. The disciples come over and they say, Jesus. Opetuslapset tulevat ja sanovat, Jeesus. What are you doing? Mitä sinä puuhaat? And they come with their baskets, put the bread and fish in, go over to the 15,000 people, more bread, more fish, more bread, more fish, soon the 15,000 are fed on 5 loaves and 2 fish. Ja he pistävät nämä leivät ja kalat omiin koreihinsa, ja nämä ruokkivat 15,000 ihmistä yhteensä. Now put up your hands. Nostakaa kätenne. These are Jesus' hands. Nämä ovat Jeesuksen käsiä. And Jesus' hands. Jeesuksen kädet. When you put the fish and loaves in your hands. Kun sinä laitat näihin käsiin leipää ja kalaa. And you get the bread and fish and you start to break it. Ja sinä otat leivän ja kalan ja sinä and Holy Ghost is going to move. Niin Pyhä Henki alkaa liikkua. We're going to come into the greatest miracles that have ever been, church. Me tulemme menemään suurempiin ihmeisiin, mitä on ikinä ollut. Get ready. Valmistautukaa. Because he's coming. Koska hän tulee. And he's preparing us. Ja hän valmistaa meitä. And remember the lady. Ja muistakaa tämä rouva. Went to the man of God. Joka meni Jumalan miehen luo. Said to the man of God. Ja sanoi Jumalan they're going to take my house, they're going to take my boys. Että ne vievät tämän talon ja he vievät pojat. He said, well, what do you have in the house? Hän kysyi sitten, että mitä teillä on she talossa? She said, a little pot of oil. Hän sanoi, että pieni astia öljyä. He said, well, go to all the neighbors. Get as many pots as you can. Ja hän sanoi, että menkää naapureille ja hakekaa niin monta astia kuin vaan suinkin pystytte. He said, then when you go in the house with all these pots, kun menette näihin asuntoihin, jos on näitä astioita, and use that pot of oil. Ja käyttäkää tätä pientä öljyastiaa. So what does she do? Mitä hän teki? She pours out faith. Hän kaatoi pours uskoa. Out faith. Kaatoi uskoa. Pours out faith. Kaatoi uskoa. And soon the pots are beginning to all fill.
Ja pian nämä kaikki astiat alkaa täyttyä. And the boys say, look what mum's doing. Ja poika sanoi, että kato mitä äiti tekee. So they start pouring out too. Ja nekin alkavat kaata. And soon all the pots are full. Ja pian kaikki nämä astiat on täyttyä. So what does she do? Mitä hän tekee? She goes down the road. Hän menee she tells the oil man who buys oil. Hän menee tämän miehen luo, joka ostaa öljyä. I have oil. Tulee ja katso, he goes to the house. He goes taloon. Up to the oil. Hän menee öljyn luo. And he said, where did you get this oil? It's the finest oil I've ever seen. She says, oh, it's heaven sent. Hän kysyy, että mistä taas sä oot saanut tämän kaiken öljyn? Tämä on hienointa öljyä, mitä on koskaan nähnyt. Niin tämä nainen sanoi, että tämä on taivaan lähettämä öljyä. So he buys the oil. Joten hän ostaa öljyä. She pays off her debts. Hän maksaa pois hänen velkansa. And her boys. Ja hänen poikansa. And we begin to realize, church. Ja me alamme ymmärtää seurakunta. Get your little pot of oil ready. Valmista sinun öljysi. Get ready, church. Valmistaudu, seurakunta. How do you get ready? Miten sinä valmistaudut? With the Holy Spirit. Pyhän Hengen avulla. And with this. Ja tämän avulla. In here. Täällä. Do you understand? Ymmärrättekö? Yeah. Once it's in here. Kun se on täällä. Holy Ghost is going to move. Pyhä Henki liikkuu. By his almighty powerful word. Hänen kaikki valtiaan sanansa. And great signs and wonders and miracles are coming when you preach the gospel with signs and wonders following you. In the name of Jesus Christ, take it, receive it, be bold, be strong. For the Lord your God is with you. You're not afraid. You're walking in faith and victory. Ja ihmeet ja merkit seuraa sinua, kun sinä julistat evankeliumia, Jumalan sanaa, ja sinä et ole pelkäs, vaan sinä vaellat voitossa. So we thank you, Holy Spirit. Ja me kiitämme sinua, Pyhä Henki. As you come right now. Kun sinä tulet juuri nyt. In your strength, sinun your voimassasi, sinun voimassasi. I ask you, Holy Spirit, minä pyydän to open up our eyes to understand avaamaan meidän sydämemme about dominion, hallintavallasta, to take up dominion in your name, Jesus. Hallintavallan and we thank you that we will be able to pray olemme kyvykkäitä and believe ja uskomaan, and that we are all ministers. We thank you. Että me olemme kaikki palvelutyöntekijöitä. We thank you for the ministry we all have. Me kiitämme siitä palvelutyöstä, joka meillä kaikilla on. And we thank you, Lord. Ja me kiitämme in these coming days. Ja näissä tulevina päivinä. Neither by nor self. You are Jehovah Jireh, and I believe, Lord, you are going to provide for all our needs. Silloin kun ei voi ostaa eikä myydä, niin sinä tulet pitämään huolen kaikesta meidän tarpeista. According to your riches in glory. Sinun rikkauksien mukaan kirkkaudessa. Open up the eyes and ears to hear. You say, Father, you say, Jesus, my sheep hear my voice, and they will follow no other shepherd. Jeesus, sinä sanoit, että minun lampaani kuulevat minun ääneni, eikä he seuraa ketään muuta paimenta. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. We can hear the voice of Jesus. Me voimme kuulla Jeesuksen äänen. And we thank you as Isaiah. Ja me kiitämme as sinua niin kuin Isaiah saw him. Niin kuin Jesaja näki we hänet. See the Lord high and lifted up. Me näemme Herran korkeudessa. Ja hänen viittansa liepe täyttää temppelin. We are the temple of God. Me olemme Jumalan temppeli. And the Holy Spirit is within us. Ja Pyhä Henki on meissä. And so Jesus, we thank you, we praise you. Joten Jeesus, me kiitämme sinua, thank me ylistämme you for sinua. Your presence and the anointing. Kiitos sinun läsnäolosta ja sinun voitosta. And the working of your mighty power because we believe. Ja sinun valtavasi valtavan voiman toiminnasta, koska uskomme. Thank you, Lord, for love, joy, peace, prosperity, power and victory. Kiitos rakkaudesta, we thank ilosta, you. Rauhasta. Lord Jesus, me kiitämme with a grateful sinua, heart, with a song of praise, sydämellä, we thank you. Me kiitämme sinua. Be glorified, Jesus. Ole korotettu, Jesus. Be glorified in our lives. Ole korotettu ja kirkastettu meidän elämässä. Thank you for your love. Kiitämme sinua sinun rakkaudesta. Thank you for your presence. Kiitämme sinun läsnäolostasi, Pyhä Henki. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. As we wait upon you, we grow stronger every day. Kun me odotamme sinua, me kasvamme vahvemmiksi joka päivä. Thank you, Jesus. Kiitos, Jeesus. Our provider. Meidän huolenpitäjämme. Thank you, Jesus. Kiitos, Jeesus. Amen. Amen.
So, thank you, Lord. Now we come to the time of prayer. Nyt me tulemme rukouksen aikaan.